Sattuu. Sattuu niin vitusti. Ei mua vaan satu muu kuin nisko. Niin. Mua sattuu vittu joka paikkaan. Mua ei. Ja mä en saa henkeä! Vetto! Mä saan. Mä saan jo vitu hyvin. No niin varmasti saatkin. Niin saa, vois vähän vääntää. Vittu mä en saa oikeesti henkeä jätkä. No mä saan. Ei varmasti Mulla ei saa. oo mitään ongelmia hengityksellä. Ihan hyvin. Mulla on vaan vitumoinen ongelma niskoilla. Noniin. Kun ei ne liiku mihinkään. Halukkaa että hiero vittu. Näin. Noniin. Koska se saa. Noniin, päästä irti. Entäs jos se? Asko. Soitapa ihan piruttaa Jannelle, niin katsotaan mitä se tekee. Ei mulla se numero sulle. On kännykässä. Miksi sille pitää soittaa? Tulee vetää tätä turpaa. Jätkä on kaikan tuossa soittaa puolta. Me tuu vetät sen turpaa. Kyllä säkin kitisisit tässä tilanteessa. Mä menen kitiseen mun faija ikinä mistä. No et varmasti mikään. Minkä vielä kellekään muulle. Niin mut siis... Sanoisit jotain hölmöä vittu kun... Ja vitun kuollut. En mä oo ikinä ollut kuollut. Mä oon kuolemassa vittu jos et nyt päästä irti. Mä en oo. Mä et oottu, niin mä kerroin muista. No mä en halua kuolla sun jälkeen. Turha sun olis sekin vääntää kun sä jäät aina kakkosen. Koska mä en oikeesti halua satuttaa sua. Kun sä jäät joka tapauksessa kakkosen. Eikä mä en oo nyt pitänyt yhdessäkään vaiheessa kovaa kiinni. Pidit yhdessä vaiheessa. En pitänyt niin kovaa kuin pystyn pitämään. Et varmasti pitänyt, koska sä pystyisit tappaamaan.